niin tullut venkellä saatteena. Ei tarvitse ottaa välttämättä tähän sanautua heti lageinen, mutta päämoottori on tässä. MP Turbo. Nyt tämäkin tuli mitä. Olette saaneet sitten tänne tuotua. Sateesta ei ole kärsinyt tänään olen lähinnä ollut auringossa, niin kuin naavasta varmaan näkyy. Täällä on ollut kaikki mitä minä olen ollut Bimmerparkilta. Täällä on helvetin hyvät kelit, no en nyt saanut tätä vesiä. Eilinen oli vielä vaan paskaa. Joutunut kuva autossa, mutta ei se haittaa. Täällä on kauniita naisia, hienoja autoja ja hyviä kelejä ja kumipolaa ja niinku kuuluu. Kyllä täytyy sanoa, että on kyllä niin enemmän porukkaa mitä viime vuonna. Hyvällä fiiliksellä ja sanotaanko näin, että koko ajan pitää sillä pikkusen alkoholia. No siis siitä kun lähdetään, että Duulista Dyyniin on 545 kilometriä tuli testattua tossa kun pärjätiin tänne päin. Täällä oli dissipileet, taikka melkein voi nimeä muuta Bimmerpillu, että dieselin paras käyttövoima. Täällä on helvetin mukava. En oo ollut ajamassa enkä oo humalassa. Mä oon yllättynyt, mä ensimmäistä kertaa näistä bileistä. Täällä on Lisää tällaista. On kyllä komia paikka. Jos oli täynnä keppana, se oli mukava. Lauantai-ilta, en muista juuri mitään, mut kysy kaverilta, muista vaan. Niinku vuosen niinku pikkasen riihakkaampaa ja riettaampaa. Niinku nähtiin äsken tuolla lavalla, niin siellä oli. tää on ihan vitun jopa. Meidän katsastusmies itse. Vakio 328 Capriotille. Hyvä tarkoitella, tosi hyvä. Tosi hyvä fiilis. Onko mukavaa? Tosi mukava. Mitä tykkäsit kumin poltosta? Erittäin mahtavaa. Hyvä. Täällä on ihan jees. Ei siinä. Niin, että persettä pitää enemmän. No mitä mä olin itse pastori. Joo. Saatana hirviä mekkala täällä kun täällä koneessa on. No mitäs Vesa? Onko hyvä meininki? Robin sanoi lainatakseen 2005. Räänillä sitten ryyppäs ja muuten ihan jees. Nonni. Mulla ei ole 20. Mikä on 20? 1-20. 1,20. Täällä nää. Siis saanko ne vitu Okei, miten vittu on näin kauan mennyt? puuhelmi pedet tuolle Bemareille vittu, että joo vittu mulla on 3,20 vittu ja vittu. Mitä vittu sä oot tehnyt? 3,20. Oot sä himas vielä? Vittu mulla on puuhelmi kaulassa ja huulessa ja... No vittu mulla on lippa tässä näin. Mitä sit? Kato se vetää videokamerassa, että joo. Mitä sittari? PFC foorumissa voi löytyä vähän videoa. Mielipide nähty vittu. Ja yksi puolesta litran vissi. Bemmari vittu. Mikä se on? Bimmer. Mikä se on? Tässä on Bemmarista ja muitakin vierestä tuttuja. Vittu niinku oikeesti semmosia paskaa ei surja. Niin, Joo niin. vittu mulla Soitatko sä näet ABC? Kättä. Mä Tulee se tuon volkki, Jaakko. mitä otat tuon Sit saat näyttöön. vittu hyvän video sit teet tän. Voitte ottaa vaikka hyvin. Ei. Hyvin vittu mä jäin. Ei niitä tarvitse maksaa siinä. Kato puun juuret maksaa. Ja ne puuhelmet kato siellä se koivissa. Eikö se on kaveri tällä puolella se herää? Jaakko tulee kohta. Mä oota. Okei. Missä kamera kiertää, että vielä on kuvaakin. Joo. Voi laittaa sen vittu Bimmeri vittu sivuille. Mulla on itelläkin kyllä Bemmari kyllä mun